No niin, eli moro vaan taas kaikille. Nytten tulisi tämmönen lyhyt video, jossa koitetaan saada golfia käyntiin. Nyttehän täällä on semmonen, olisiko 1 aste plussan puolella. Ja autoa ei ole löyty käyntiin varmaan marraskuun alun jälkeen, eli siinä on semmonen reilu 2 kuukautta taukoa. Ei oo auto lämmityksessä, mutta katsotaanpa miten meidän käy. Siellä on tuulilla sillä vähän tuommoista kuiviketta, että ne kerää kosteutta mitä täällä autossa on. Joo, pidemmittä puheitta avainta virtalukkoon ja katsotaanpa mitä se sanoo. Jahas. Niin mä tosiaan vaihoin sen polttoaineen suodattimenkin tuossa jokunen viikko takaperin. Ja kesädiisselit tankissa. Se voi olla, että on vielä diisseli vähän kohmeissa, niin ei sen takia lähde. Niinpä se nytten vaan käyntiin tärähti. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Tuolla on vähän nuo vetokoukun johtosarjat, miten sattuu, kun oli tarkoitus laittaa uusi semmonen pistorasia. Kokeillaanpa vielä loppuun ihan huvin vuoksi, että liikahtaako tämä tästä mihinkään. Vaihetta silmään ja vähän se on tuossa jumissa. Kokeillaan vielä kerran. Ei se oo kyllä tästä hetken lähdössä. Pitäis noita lumia vähän siivoilla. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa ja laitahan peukkua videolle ja kanava tuolta tilaukseen ja mehän nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä. Se on moro!